2, lyhyt oikein, jarru 3, lyhyt vasen, serpo takaviisto. Heti oikein, eri kirraa ja heittää. Jarru 3, oikein, tosi hidas. Ja lyhyt vasen, tosi hidas, tiukka. 4. Oikein, tosi hidas. Ja vasen, tosi hidas, kirraa vähän pidä. Oikein, tosi hidas, yli nyt. Vasen, tosi hidas, kirraa. Heti pitkä oikein, tosi hidas menee ja aukee. 3, oikein nopea ja heittää. Jarru 6, lyhyt vasen, tosi hidas, tiukka. Ja tuo. Vasen, tosi hidas, ajaa kirraa vähän. Suppuun. 3. Vasen, tosi hidas. Jarru 2, oikein, tosi hidas. 1, ollaan perässä. 5, oikein, tosi hidas, menee ja ajaa. Jarru 2, pitkä vasen, tosi hidas. 2. Vasen, tosi hidas. Heti pitkä oikein, serpo tiukka. 5. Lyhyt vasen, hidas, tiukka, aja suppuun. 3. Pitkä vasen, tosi hidas, kirraa vähän pidä. Ja oikein tosi hidas. Vasen oikein tosi hidas, tiukka, aukee. Lyhyt vasen, 3. Lyhyt vasen, hidas, tiukka, aja suppuun. 2, lyhyt vasen hidas, heti lyhyt oikea vasen, tosi hidas, aukee. 2, vasen tosi hidas, suppuun. 2, vasen tosi hidas, tiukka. 6, nyppy 10. Pitkä oikee, serpo takaviisto. 6, yli. Pitkä vasen, tosi hidas, mene ja aja kirra vähän. Heti oikee, hidas. Lyhyt vasen, nopee. 2, oikein hidas, kirraa. Vasen hidas, aukee. Kirraa tosi hitaaks, tiukka. 2, vasen tosi hidas, menee ja käännä. 5, lyhyt vasen, go. 6, pitkä oikein, serpo takaviisto. Vasen nopee, tiukka, kirraa. Heti lyhyt oikein, nopee, tiukka. Jatkuu lyhyt oikein, go. 7. Lyhyt oikein, jarru 3, pitkä vasen, tosi hidas, kirraa vähän. 4. Oikein hidas. Oikein tosi hidas mene, rytky. 3. Vasen ylinypy, jarru oikein tosi hidas mene ja aja. 4. Pitkä vasen tosi hidas, kirraa vähän. 2. Nyt vasen tosi hidas, tiukka. Suppuun. 2. Vasen nopee, tiukka, puu ulkona, mutaa. 6. Oikein hidas, jarru. 10. Oikein serpo tiukka. Ja vasen oikein hidas aukee. 2. Pitkä vasen oikein tosi hidas. 6. Huomio. Lyhyt vasen hidas tiukka. Jarru 2. Pitkä vasen serpo tiukka. 4. Pitkä oikein tosi hidas. Ja vasen serpo kirraa vähän. 5. Pitkä oikein hidas aukee vähän. Jarru 2. Oikein serpo tiukka aukee. Ja lyhyt vasen tosi hidas, tiukka yli nyky, suppuun. Vasen nopee, 4. Oikein tosi hidas, kirama, suppuun, ahdas. 3. Pitkä vasen serpo. 4. Pitkä vasen oikein tosi hidas, aukee vähän. 5. Vasen serpo tiukka. 4. Pitkä oikein serpo tiukka. Kirraa. Vasen tosi hidas. Mene ja pidä 2. Lyhyt oikee. Heti vasen tosi hidas suppuun. 3. Vasen tosi hidas. 5. Oikee serpo takaviisto. 7. Lyhyt vasen serpo takaviisto. 3. Vasen tosi hidas. Ja oikee serpo. 6. Vasen tosi hidas aja, 110. Vasen tosi hidas, tiukka. Heti oikein tosi hidas, mene. Ja vasen tosi hidas, kirraa. Pitkä oikein tosi hidas, kirraa. Heti vasen tosi hidas, käännä suppuun. 2. Lyhyt vasen oikein tosi hidas, hämää. 6. Pitkä vasen tosi hidas, mene. Jarru, oikein tosi hidas. Ja vasen tosi hidas, tiukka, aukee ja kirraa.
Lyhyt oikea vasen tosi hidas. Kirraa. Oikee servo tiukka. Heti lyhyt vasen tosi hidas yli nypy 3. Oikee servo tiukka pidä. Lyhyt vasen tosi hidas. 4, 2. Vasen tosi hidas kirraa paha sun. 2. Oikee tosi hidas. 3. Pirru pitkä vasen tosi hidas menee ja aukee. Kirraa. Huomio. 2. Lyhyt vasen jarru. Oikee tosi hidas. 7. Vasen jarru. Oikee tosi hidas tiukka. Ja vasen tosi hidas. 4. Vasen tosi hidas kirraa. Ja oikee hidas kirraa. 6. Vasen oikee tosi hidas menee. Ja aja aukee. 2. Oikein tosi hidas kirraa ahda silta. Jatkuu oikein tosi hidas tiukka. Vasen tosi hidas menee ja käännä. Oikein jarru. Lyhyt vasen tosi hidas tiukka yli nypy paha sukku. Jatkuu lyhyt vasen eri. 4. Nyppy jarru 3. Pitkä vasen tosi hidas vesi. Ja oikein tosi hidas yli nypy kirraa vähän. Vasen nopee. Kirraa. Heti oikein hidas tiukka. Ja vasen nopee tiukka 6. Ja huomio hämää. Vasen jarru oikein tosi hidas tiukka. Ja vasen tosi hidas kirraa vähän. 2. Vasen tosi hidas käännä. Jatkuu vasen eri. Jarru 6. Jarru. Vasen tosi hidas tiukka. 4. Pitkä oikein serpo. Tiukka. 4. Lyhyt vasen tosi hidas. Mene. Jatkuu vasen oikein tosi hidas. Kirra ahda. Aja. Heti lyhyt vasen hidas. 2. Pitkä vasen tosi hidas. Mene ja aja. Ja oikein serpo kirra vähän. Heti lyhyt vasen hidas. 6. Vasen jarrussa vesi oikein tosi hidas. Ja pitkä vasen hidas tiukka kirraa pahasti puuta. Puuta lopussa. 4. Oikein serpo takaviista. 2. Vasen serpo takaviista. 3. Oikein jarru 2. Oikein serpo takaviista. Ja pitkä vasen tosi hidas kirraa. 6. Huomio. Vasen tosi hidas. Mene ja kirraa. Heti oikein tosi hidas. Vesi. Vasen tosi hidas menee kirraa suppuun. Jatkuu vasen oikein tosi hidas tiukka kirraa. Heti lyhyt vasen oikein vasen tosi hidas yli nypyn suppuun. Nyppy vasella ja jarru 10. Jarru lyhyt oikein vasen tosi hidas tiukka kirraa. 6. Oikein serpo takaviisto. 2 ollaan perässä. Oikein serpo takaviisto. Vasen serpo takaviisto. Oikein serpo tiukka. Vasen serpo takaviisto tiukka. 4. Vasen tosi hidas tiukka sumpuun. 5. Oikein serpo takaviisto. 5. Oikein jarru. Vasen tosi hidas tiukka kirraa sumpuun. Ja vasen tosi hidas tiukka. Oikein serpo takaviisto. Heti lyhyt vase oikein nopee. Vesi, jarru 3, nyppy oikein hidas tiukka. Jarru 2, vase serpo tiukka puntaa. 3. Lyhyt vase tosi hidas puntaa. Jarru 2, oikein serpo takaviisto puntaa. Ja pitkä vase serpo takaviisto. 3. Oikein serpo tiukka. 2. Lyhyt oikein. 2. Oikein tosi hidas ahdas. Heti vasen tosi hidas kirraa. Oikein tosi hidas menee ja aja suppuun. 4. Oikein hidas tiukka aja. Jarru 2. Pitkä vasen serpo takaviisto pidä. 3. Oikein tosi hidas. 4. Oikein nopea. Jarru 3. Vasen serpo tiukka kirraa. Ja lyhyt oikein nopea sisältä. Huomio. Varo 6. Vasen jarru oikein tosi hidas ahdas silta ja vesi. Jatkuu oikein tosi hidas tiukka vesi. 100. Vasen nopea aja. Siis vasen nopea aja. 6. Vasen tosi hidas menee aja.
heti oikein hidas suppu.